Te olette niin oikeutetussa asemassa. Teillä on täällä kaikki niin hyvin. On vanhustenhoito. Ja kaikki koulu... Mikä? Mikä ei ole hyvin? Ai vanhustenhoito. Mikä siun sote? Minun aikana ollut edes mitään sinne päinkään. Ole hyvä ja käy peremmälle. Te olette kaikki niin oikeutettuja, sitä paitsi te olette saaneet käydä kouluja. Ai minä? No olenhan minäkin kouluja käynyt, mutta minun aikana koulut oli maksullisia. Ne oli yksityiskouluja. Teillä tämä kaikki on ollut ilmaista. Martti syntyi vuonna 1483 Eislebenissä Saksassa, pienelle paikkakunnalle työläisperheeseen. Kodissa oli äärettömän ankara kuri. Isä saattoi antaa selkäsaunoja ihan ilman aihettakin, joskus vähän niin kuin varmuuden vuoksi. Hän ajatteli, että kyllähän se poika kuitenkin jotain kolttosia tekee. No entä äiti sitten? Oliko hän yhtään hellämielisempi? Ei. Ajatelkaapa. Kerran Martti varasti yhden ainoan Saksan pähkinän keittiön kaapista. Ja hän sai siitä hyvästä sellaisen selkäsaunan, ettei pystynyt istumaan 2 päivään. Äiti oli kuitenkin hyvin uskonnollinen. Hän opetti Martille, että suurta Jumalaa ei pidä häiritä omilla pikkuasioillaan. Sen sijaan tuli rukoilla Pyhää Annaa, tuota jaloa pyhimystä, jolle äiti itsekin omat murheensa kertoi. Muutettiin aika pian mun lapsuudessa Mansfeldtiin. Se on semmonen pieni kaivospaikka. Isä sai sieltä töitä. Se on muuten kaivostyö tuona aikana, se on raskasta työtä. Ei mitään 8 tunnin vuoroja vaan reilusti kello ympäri. Lähti ennen kuin minä heräsin. Ja ilta myöhällä tuli. Palasteli pöydän ääressä jotain ja sen jälkeen oikas pitkäkseen laverille. Ja alkoi kuulua jo kova kuorsaus. Ja sitten aamuyöllä aina kello 3. Aivan hirveään yskimiseen herättiin me kaikki. Se on se kaivospöly. Niinpä isä sitten mulle alkoi jutella. Nimittäin Martti, minä sen verran olen kahtonut, jotta sinulle tuo lukuhommat ja opiskelut ja koulunkäynnit, ne näkyy niinku sujuvan. Niinku että Martti, jos vähänkään niinku luulet, että niinku minä vähän arvelen, että sinusta olisi, niin etköhän lähde sinä Martti lukemaan, että minä kyllä autan mitä omasta palkastani pystyn. Meinaan Martti, minä olen sen pannut tässä elämässä merkille, jotta ihmiset ne aina, ne riitelee ja tappelee, tai jos ne ei sitä tee, niin ne on sairaita. Että lääkäriä tai tuomaria tarvitaan aina. Niitä Martti, kuulepas lähdepäs sinä kuule ihan yliopistoon lukemaan itses tuomariksi. Minä? Tuomariksi? No, niin no. No, miksipäs ei? Ja niin minä läksin Erfurttiin. Pitihän minun tietysti kadunkulmassa itsekin soittaa luuttua ja laulaa tuttuja saksalaisia lauluja. Jotkut heitti mulle sitten aina kolikon tai pari. Mutta siellä minä olin. Yliopistossa. Siitä sitten oli tarkoitus, että siellä pystyy erikoistumaan 3 erilaiseen pääaineeseen. Jotkut pyrkivät sitten lääketieteelliseen, sitten niin kuin minä, oikeustieteellinen, ja sitten oli se kaikkein ylväin, uljain ja jaloin,
eli teologia. Mutta 4 ensimmäistä vuotta kaikille meille olisi niin kuin ne samat perusopinnot. Kaikille samoja. Eli grammatiikka, retoriikka, dialektiikka, aritmetiikka, semantiikka, logiikka. Näitä ensimmäiset 4 vuotta. Ja niin minä olin 1505 jo melkein maisterismies, mutta siis vasta kandin paperit. Ja olin menossa kesällä kotia päin. Saksalaista maalaistietä kävelin. Kauniit maisemat. On kylmä tuuli. Kylmä tuuli, tosiaan. Tummuu. Miten tämä äkkiä näin tummuu? Ja nuo puut, ne on ihan luokilla. Kauheat tuulen puuskat. Nyt alkaa salamoida. Ei, hyvänen aika, se tulee ihan kohti. Ei! Martti kertoi maanneensa ojassa kasvoillaan salamoiden räiskiessä joka puolelle hänen ympärilleen. Hän oli ihan äärimmäisen peloissaan. Hän huusi avukseen pyhää Annaa. Hän huusi Annalle, että jos nyt pelastat hänet tästä myrskystä, niin hän kyllä ryhtyy munkiksi. Minä en mennyt sinne ennen koskaan. Siis jatkanut siellä tiedekunnassa. Tai siis menihän minä sen verran, että kävin kertomassa opiskelukavereille, että syksyllä minä en jatka. Että minä olen päätökseni tehnyt. Eihän ne kaverit sitten oikein meinannut ymmärtää. Ai mitä puhut? Mitä? Munkiksi? Siis meinaatko sä ihan oikeesti, että sä jätät niinku hyväpalkkaisen tuomarihomman ja rupeat munkiksi? Minä olen päätökseni tehnyt. Hullu. Minä olin päätökseni tehnyt. Niinpä menin sitten ja koputin klostarin ovelle. Tulevat avaamaan. Guten Tag, Martin Luder. Minä haluaisin kovasti ryhtyä munkiksi. Ottavat koeajalle. Tämä augustinolaisluostari, se on oikein tunnettu ja kuuluisa siitä, että täällä on kaikkein tiukin ordo, eli luostarin kuri ja järjestys. Tämä luostari on kuuluisa askeesista, eli yksinkertaisesta elämästä. Sitä elämää värittää oikeastaan vain niin kuin säännöllinen rukouselämä ja raamatun tutkistelu sekä ripittäminen. Ruokavalio, se on jo itsessäänkin hyvin yksinkertainen, koostuu lähinnä pääosin kasvisruuista, mutta sitten siinä on vielä lisäksi paastoaminen. Niin ja sitten säännölliset hetkipalvelukset, jumalapalveluselämä luostarissa. Alkaa taas aamuyöllä kello 3, ei enää yskimiseen, vaan aamun ensimmäiseen rukoushetkeen osallistumisen. Ja sitten vasta varsinainen aamurukous, sitten päivällä ad sextam, sitten siis päivän varsinainen messu, eli jumalanpalvelus, vesper, ja vielä illalla kello 21 completorium. Completorium päättää päivän, sen jälkeen pääsee taas vetäytymään kammionsa levolle, herätäkseen taas aamuyöllä kello 3. Niin se on. Luostaria rytmittää ajatus rukoile ja tee työtä. Ora et labora. Toiset menee työhön puutarhaan ja tutkija-munkit vetäytyvät kammioihinsa. Sitä on elämä luostarissa. Sen minä noina vuosina opin. Mutta tosiaan, lain vaatimus sydämessäni minä suoritin uskoa. Suoritin. Juristin verta kai minussa edelleen oli. Mutta laki kuin laki. Ja niin kuin se on kirjoitettu. Ja nyt se vain on Jumalan laki. Mutta mitä enemmän minä suoritin, eli yritin kelvata Jumalalle, sitä ahdistuneempi minä kuitenkin olin. Tuntuu, että mikään ei kelpaa. Että Jumala on niinku
oma ankara isä siellä kotona, että tekipä mitä tahansa ja niin hyvin kuin osasi, niin aina tuntuu, että olisi tuokin asia nyt vähän voinut tehdä paremmin. Mutta kotiin minä halusin, nimittäin Isä Jumala ja Jeesuksen luokse. Sinne minä halusin, mutta se kapuaminen sinne oli sitä, että minä yritin kiivetä sinne ylös, mutta minä rämähdin takaisin alas sinne synnin kuraan ja lähtö liejuun ja sitten minä olin takaisin, kiirehdin ripittäytymään. Rippi-isä katsoo sieltä oman kammionsa ikkunasta, että jaha, sieltä Martti tulee taas. Minusta vähän tuntuu, että Martti käy täällä aivan riesaksi asti. Turhaa ravaa täällä yhtenään. Ei ole taatusti tehnyt mitään syntiä siinä, kun viimeksi kävi. Aamulla kävi viimeksi. Lopulta minä vihasin sanaa vanhurskaus. Vanhurskaudessasi vapahda minut. Jumalan vanhurskaus ilmenee uskosta uskoon niin kuin on kirjoitettu. Tuon roomalaiskirjeen kohdan tarkastelu teki tämän ahdistavan kysymyksen vain yhä hämärämmäksi minun silmille ja ahdistavammaksi sydämelle. Mutta tuota kohtaa minä kertasin, itkin ja rukoilin. Tuntui siltä, että evankeliumi on vain ilmoitusta Jumalan rankaisevasta vanhurskaudesta. Niin kuin semmoinen eräs lisää keino piinata ja kiduttaa perisynnin ja 10 käskyn sanan jo muutenkin niin hirveästi rasittamia ihmisiä. Niin minussa heräsi jälleen intohimoinen viha sitä Jumalaa kohtaan, joka vaatii rakkautta, mutta tekee tuon rakkauden luoduilleen yhtä aikaa aivan mahdottomaksi. Niin minä raivosin kammiossani mustan luostarin tornissa haavoitetuin sydämin ja ahdistuneen mielin, mutta minä en hellittänyt, vaan minä kolkutin Paavalia vaan aina uudestaan saadakseni selville, mitä tämä mainituilla sanoilla vanhurskaudesta oikein tarkoitti. Nimittäin minulla oli semmoinen hämärä käsitys, että noilla sanoilla voisi olla joku toinenkin merkitys. Ja niin. Sitten minä kerran huomasin, että sehän onkin niin kuin se on kirjoitettu. Eli tämän voi ymmärtää joko tuomitsevasti tai sitten armollisesti. Minä ymmärsin, että tässä kohdassa ei tässä nyt tarkoiteta sitä Jumalan rankaisevaa, vaan lahjoittavaa vanhurskautta, jonka kautta hän tekee ihmisen osalliseksi armonsa. No voi sen nyt noinkin kirjoittaa, kun se tuohon on nyt käännetty, mutta jos minä tämän tekisin, niin minä sanoisin tuon sillä tavoin, että vanhurskas on elävä uskosta. Se on silleen selvempi. Että näin päin ajateltuna armollinen Jumala vanhurskauttaa ihmisen uskosta. Eli minä kelpaan Jumalalle. Minäkin. Minulla on ollut koti ja taivas tässä avoinna silmieni edessä. Eli usko käsittää ja pitää sisällään koko varsinaisen aarteen, eli läsnä olevan Kristuksen. Tuona hetkenä uuden elämän voima tulvehti minun rasittuneeseen sydämeeni. Tunsin itseni kokonaan uudesti syntyneeksi. Katson tornin huoneeni ikkunasta. Tuntuu, että paratiisin suljetut ovet avautuvat minun ikävöivän katseeni edessä ja minä saan kohdata Jumalan. Jumalan, joka omalla työllään, oman viisautensa ja voimansa kautta tekee arvotyönsä ihmisessä ilman, että tällä itsellä on siihen mitään osaa.
koko Raamattu kirkastui aivan uutena ja toisenlaisena kuin ennen. Ja miten tuo sana, vanhurskaus, miten siitä tuli nyt minun koko elämäni suloisin sana, joka antoi aavistain kuulla paratiisin lounatuulten hyminen. Ja tuo kaikki puistomaisema, mikä tästä ikkunasta avautuu, tuo kaikki vihreys, miten armon aurinko syleilee minun rasittuneita kasvojani. No linnut lentelevät, Jumalan vapaat, Jumalan taivaan siunatut, ja no lammikon pienet ankat, voi miten somia, niin kuin tekin olette Jumala luomia hänen omia, ja nuo ihmiset tuolla, jotka kävelee noita pieniä puiston käytäviä, kuinka he eivät tiedä tästä mitään. Nuo ihmiset, jotka eivät osaa edes lukea, taikka jos osaisivat, niin heillä ei edes olisi mitä lukea. Luostarissa Martti opiskeli teologiaa ja eli pappismunkkina. Varsin pian jo vuonna 1512 hänestä tuli teologian tohtori, ja tuolloin hän sai käyttää arvonsa mukaista päähilettä. Sitten Martti nimitettiin korkeaan virkaan. Hänestä tuli Wittenbergin yliopiston professori. Wittenberg! Sehän on tuppukylä. Sehän on sivistyksen rajamailla. Ihan niin kuin joku Eno tai Uimaharju. 2000 asukasta. En mene. Tai no. Niin no, onhan siellä nyt sentään yliopisto. Saksalaiset kaupunkivaltiot. Onhan ne sentään nyt lähellä toisiaan. Ei ole toiseen paikkaan toisesta pitkä matka saksalaisia maalaisteitä pitkin. Niin, minä sitten aloitin. Ja niin meni sillä paikalla vuodet 12, 13, 14, 15, 16, niin kuin kivirekeä vetäen. Nimittäin moni asia kirkastui minulle aivan toisella tavalla. Nimittäin professorin paikka. Se on näköalapaikka. Siitä näkee ainakin 3 eri suuntaa. Siitä näkee yliopisto-opetuksen. Siitä näkee kirkon ja sen ylimykset ja heidän metkunsa. Sieltä näkee tavallisen seurakunnan, tavalliset ihmiset ja heidän arkensa. Niin minua rupesi ottamaan hieman päähän muutama asia. Niin kuin nyt alus vaikka vois mainita ton, että pyhimyskultti. Tai sitten luostarilaitos. Tai kiirastulioppi. Tai sakramenttioppi ehtoollispöydästä. Voi kun olisi siinäkin niin paljon laitettavaa. Mutta sitten tämä paavin valta. Paavin valta! Ja varsinkin aneet. Aneet. Siinä se vasta. Niin. Mitäpä on aneet? No tätäpä on aneet. Ei ole mitään muuta kuin tätä. Tämmönen paperin pala, jossa seisoo niinku tommosen niinku präntättynä hienoa tekstiä. Sanaa käänteitä. Sitten on jätetty tommonen tyhjä kohta. Tyhjä kohta, johon kirjoitetaan sen aneen saajan tai ostajan nimi. Sitten tässä on oikein hienot tämmöiset kirkon paavin sineetit siellä on oikein, niin sitten tulee semmoinen virallinen, niin. Ja tällä kirjalla sitten saattoi lyhentää omaa aikaansa kiirastuessa. Tai jos pulittaa tarpeeksi, niin sillä saa ostettua kokonaan suoraan taivaspaikan. Että rahaa. Että Jumalan homma niin kuin ihmisille. Näin ne uskotteli. Ihmiset uskoi. Mutta eihän se siihen jää. Teillähän on sitten lisäksi vielä lapsiakin, eikö vain? Pieniä vielä, ja niitä on runsaasti. Niin kuin tänä aikana lapsia tuntuu siunautuvan.
Mutta oletteko ajatelleet pienten lapsukaisten iankaikkisten sielujen autuuden tilaa? Ai ettekö ole? No niin me vähän ajattelemmekin, että ette te varmaan ole. No ei se mitään, nimittäin me olemme kyllä ajatelleet. Nimittäin. Olemme kehittäneet tällaisen aivan uudenlaisen aneen. Tämä ane onkin semmoinen monipuolisempi, että tässä on näitä tyhjiä kohtia paljon enempi. Elikkä voitte ostaa pienet rakkaat lapsukaisennekin suoraan paratiisin iloon ja autuuteen. Minä katselin tuota aivan lyötynä. Ei voi olla totta. Mutta totta se oli, tai se oli totta, että ihmiset uskoo. Nimittäin minä kerran Rooman reissulla. Minä henkilökohtaisesti itse näin, kuinka eräs itsekin sairas leski äiti tyhjensi kukkaronsa ostaakseen aneen sairaalle pienelle tyttärelleen. Siinä meni hänen kaikki rahat. Niin minä kaivoin omasta pussistani tuon saman summan ja vähän ylikin. Painoin sen naisen käteen, vannotin, osta tällä leipää. Kyllä minä mieleni pahoitin. Mutta eikä tässä vielä kaikki, sillä meillä on täällä nyt juuri kehitetty super hyper bonus jätti ane. Ja tällä uudella anekirjalla saatte lunastettua taivaan iankaikkiseen kirkkauteen teidän kaikki sukulaiset. Isoisät, isoäidit, serkut, veljet, siskot, kumminkaimat, kaikki. Ja se uuden elämän voima tuntuu, että kuinka se katosi jälleen hetkeksi minusta. Nimittäin kyllä minä näen tämän kaiken läpi, että tämän kaiken takana on vain ja ainoastaan Pietarin kirkon rakennusprojekti. Martti alkoi juristin tarkkuudella tehdä tarkkaa selvitystä kaikista huomaamistaan epäkohdista. Hän teki niistä luettelon ja kirjoitti tarkat perustelut, miksi asiat eivät näin voineet olla. Näitä kohtia kertyi kaikkiaan 95 kappaletta. Tuli muuten nätti pino. Ja arvoisa vaikutusvaltainen kuulijakuntani, olen nyt tässä käsittelyssä kertonut kaikista näistä teeseistäni yksityiskohtaisesti. Jokainen on kohta kohdalta käyty läpi ja perusteltu. Olen jokaisen kohdalla pyrkinyt selittämään ja selvittämään kyseessä olevan opin kohdan tai asian tilan, kuinka asiat nyt ovat, kuinka niiden ei kuuluisi olla ja kuinka niiden opillisesti tulisi olla. Olen pyrkinyt noudattamaan tässä aivan samaa menetelmää niin kuin oikeusistuimen toiminnassa. Toisin sanoen, minä olen tässä oman näkemykseni ja puolustukseni teille kertonut ja omalta osaltani minä odotan ja edellytän teiltä nyt asiallista keskustelua. Keskustelu alkakoon. No, ei mitään. Ei kuulu mitään. Niin minä odottelen. Vain hiljaisuus. Ja hiljaisuus on piinaavaa. Mutta sitten viimein. Sitten alkaa kuulua pojittelua, vähättelyä, nälvintää ja ylen katsomista, naureskelua. Se tuo Lutherkin vähän yrittää tuolla niin kuin jotain olla olevinansa. Parempi olisi, jos peruisi puheensa, niin pääsisi huomattavasti vähemmän. Ei mitään,
Ei varsinkaan asiallista keskustelua. Ja sitten tulee semmoinen kirje. No niin, kukapa se minulle vähän täällä kirjoittelee. Aha. Onpas virallisen näköinen kirje, kun on oikein niin kuin tossa oikein tämmönen niin kuin bollakirje. Tässä sanotaan, että minun pitäisi niin kuin tuhota kaikki kirjoitukseni. Pistä tulee. Kyllä minä näytän kuule. Minäpäs näytän mikä tässä pannaan tulee. Tätä minä tämmöisestä kirjeksistä. No, ehkä ei olisi ihan kannattanut, nimittäin tuleepa sitten kohta toinen kirje. Se on vähän niin kuin saman sisältöinen, mutta ankarampi. Se on oikein semmoinen pannupulla. Pannapulla. Niin. Siinä kirjeessä sanotaan, että minut on nyt sitten niin kuin laitettu kirkon kiroukseen. Tarkoittaa sitä, että minä en saa enää kiivetä saarnastuoliin. Minä en saa enää mennä messuun, enkä toimittaa messua. En saa mennä edes sisälle kirkkoon. Että koko tämä uskon yhteisö eli seurakunta niin kuin jotenkin laittaa minut ulkopuolelle. Minä olen persona non grata. Ei toivottu hylkiö. Sitten tämä asia politisoituu. Se muuttuu yhteiskunnalliseksi, kun nimittäin onhan minulla kavereita ja tukijoita. Ja niin minä sitten vuonna 1521 minä huomaan, että minä seison syytettynä Wormsin valtiopäivillä. Kadutkos ja perutkos puheesi. Tässä seison, enkä muuta voi. En kadu. Siellä minä saan kuulla, että minut on nyt asetettu valtakunnan kiroukseen. Se tarkoittaa sitä, että kuka tahansa ilman mitään rangaistusta voisi tulla ja tappaa minut. Ilman mitään rangaistusta, niin kuin muutama 100 vuotta myöhemmin lainsuojattoman villissä lännessä. Siitä alkoi minun tuon astisen elämäni synkin kotimatka. Siinä minä nyt istun hevosen rattailla. Että tuntuu, että vaikka kaikki on niin kuin parhaansa mukaan tehnyt, kaiken viisautensa ja ymmärryksensä avulla, niin tässä on kiitos, että tuo hevosparkakin on niin kuin minä. Että vaikka parhaansa tekee ja kiskoo, niin tämä matka etenee ihan samalla tavalla, kun on akseleitaan myöten kuraa tässä kärryn pyörien alla. Ja vaikka kuinka niinku tekisi sen, minkä jaksaa ja pystyy ja kykenee, niin siimat soi ja ruoskaa tulee. Kaviot. Ratsumiehiä. Niitä tulee molemmin puolin. Niillä on naamiot. Ja Aikuiseis ja laitetaanpa säkkipäähän. Säkkipää. Nyt laitettiin Martille säkkipää. Hyvää päivää, kyllä minä tiedän mitä tämä tarkoittaa. Tämä säkki päässä, minä siitä huolimatta tiedän miten tämä matka tästä jatkuu. Kyllä minä nämä Saksan tiet tunnen. Se on nimittäin tuossa seuraavaksi. Se on vasemmalle kaartuu. Sen jälkeen, mutkan jälkeen pieni mäen nyppylä. Ja siitä laskeutuu aika pitkä loiva suora. Siinä on keskellä saksalaista kuusimetsää. Kyllä minä tiedän miten se matka jatkuu. Martilla se taitaa siihen päättyä. Kyllä minä tiedän. Voi pyhä Anna! Lähtäisikö menemään? Mene! Älkää töttikö! Pistäkää kunnolla! Tehkää se jo! Älkää piinatko enää!
No! Ja kaikki pois päästä. Philip. Melanchthon. Sinä. Mutta ethän... Sinä! Sinä! Sinäkin! Minun oppilaat! Te lavastitte tämän kaiken. Mut aika hyvin. Mä olin ihan varma, että... Tämäkin... Säkkipää! Säkkipää! Siis aivan mahtavaa homma, että en olisi ikinä uskonut. Mutta niin te vaan lavastitte koko homma. Ja veitte minut turvaan. Ohoho. Fredrik viisas. Ottaa minut luokseen. Vie minut Wartburgin linnaan. Linnan kosteet kiviseinät. Kylmät. Vaikka on täällä sentään sisällä lämmin. Kyllä ne ton ulkopuolella olevan vihollisen pitää siellä ulkopuolella, mutta sitä vihollista, mikä on täällä sisäpuolella, niin sitä vihollista ei nämäkään seinät pitele. Tämä paikka on niin kuin vankila. Minä olisin paljon mieluummin vaikka luostarissa. Kyllähän täällä ihan hyvää ruokaakin olisi, mutta en minä voi syödä. Nyt tuntuu siltä, että minä olen jotenkin masentunut ja menettänyt ruokahaluni. Saanut tilalle vaan unettomuuden. Minä yhtenäkin yönä, ihan vaan muutaman tunnin huonon torkkumisen jälkeen, siinä havahduin ja se soi mun mielessä. Se sävel. Se on tarttuva sävel. Ja ne sanat kun tuli minulle unessa. Jumala on pilinnamme ja vahva turva aivan. On miekkamme ja minun miekka on nyt tässä. Mitä pitää ja tarvitsee tehdä, on ihan ensimmäisenä kääntää Uusi testamentti uudestaan saksan kielelle. Saksan kielelle! Vanhan testamentin ehtii myöhemminkin. Ja sitten jos olisi vielä semmoinen pikkuinen kätevä kirja, semmoinen, jossa olisi samalla tavalla niin kuin ne teesit kohta kohdalta perustellusti käyty läpi, vaikka uskomme 10 käskyn sanaa, niin että yhdellä aukeamalla olisi silitettynä aina yksi käsky ja sitten vielä tarkemmin, että mitä se on. Samalla tavalla uskomme pääopinkohdat ja sakramentit opetettuina siellä ja sitten vaikkapa Isä meidän rukous ja kaikki olisi niin kuin pähkinänkuoressa. Kyllä olisi semmoinen kätevä kirja se. Niin minä päätin, että nyt kun olisi aikaa minulla täällä, että työtaistoon. Varsin pian olikin Uuden testamentin saksankielinen käännös jo valmis ja se pieni kirjanen, johon kaikki oli koottu, se sai nimekseen katekismus. Martti lähti Wartburgin linnasta pois 11 kuukauden kuluttua. Tuolloin pahin kohu oli jo laantunut. Ja silloin hänen oppilaidensa toimesta kirkon uudistustyö oli jo aika pitkällä. Siis aivan liian pitkällä.
Ei voi olla totta. Mitä te olette oikein tunaroineet? Tuosta kirkosta tuolla ollaan irroittamassa alttaritaulua, vaikka rakennus ei ole edes tulessa. Ja tuolla toisaalla kirkosta ollaan riisumassa pois urkupillistöä. Miksi? Olisitteko nyt keskittyneet edes vaikka niihin teeseihin? Siinä olisi ollut teille tarpeeksi tekemistä. Kaikki kauneus, kaikki mikä toimii sielun ravintoaineena ja sen virkistyksenä myös ihmisen uskonnollisessa elämässä pitää säilyttää. Varsinkin musiikki. Minä synnyin myös Saksassa 1400-luvun viimeisenä vuotena. Isäni oli aatelinen, mutta köyhtynyt sellainen. Hän oli menettänyt kaiken omaisuutensa ja siitä syystä minut laitettiin jo 5-vuotiaana luostariin kouluun. Ja luostariin minä jäin. Minusta tuli nunna ja ajattelin, että luostarissa vietän koko loppuelämäni. Mutta sitten sinne alkoi tulla tällaisia kirjoituksia. Niitä tuli sinne salaa. Ne olivat painettua tekstiä, Martti Lutherin kirjoituksia. Tuo oli muuten hyvä juttu. Tällä tavoin. Ne on tosiaan semmosia pikkusia kirjaimia peilikuvaan. Niitä asetellaan semmoiselle levylle. Ja saadaan niinku tämmönen sivu tai kokonainen aukeama. Sitten kun ne kirjaimet on laitettu siihen, niin sitten vaan telalla mustetta, sitten paperiväliin puristetaan, irrotetaan ja tadää! Siinä on valmista tekstiä. Ja sitten kun tähän kaikkeen niin liittää vielä koneen, niin sitten pystyy niin tahkoamaan aika nopeata vauhtia ja tekemään tämmöistä monistustyötä. Ei tarvitse kynällä kopioida. Siis tämä on tekniikan riemuvoitto. Tästä pidemmälle ei tule ikinä tiede eikä kehitys menemään. Siis aivan mahtava juttu. Siis kerta kaikkiaan. Siis tavalla Niin me sisaret emme nyt niin kauheasti tuosta tekniikasta ymmärtäneet, mutta näiden kirjoitusten sisältö, se oli sitäkin innostavampaa. Martti kirjoitti siinä kirkon uudistustyöstä ja kaikista uusista mullistavista ajatuksista, joita hänellä oli. Osa meistä sisarista innostui niin paljon, että me päätimme karata luostarista. Mutta ei tuohon aikaan niin vaan luostarista lähdetty. Meidän piti oikein huolella suunnitella pakomme. Ja meidät salakuljetettiin luostarin muurien ulkopuolelle sillitynnyreissä. Eli voitte varmaan kuvitella, mikä oli se tuoksu, mikä meistä lähti, kun vihdoin pääsimme vapauteen. No, me lähdimme sitten Martti Lutherin ja hänen oppilaidensa luokse. Vietimme paljon aikaa yhdessä ja suunnittelimme tätä kirkon uudistamista. Osa sisarista meni naimisiin Martin oppilaiden kanssa. Ja Martti itsekin, hän jopa rohkaisi oppilaitaan avioliittoon. Niin, mutta minä itse en siitä nyt mitenkään pitänyt niin henkilökohtaisesti tarpeellisena. Sitä paitsi, minä olin jo yli 40 isomahainen äijä. Ja sitä paitsi, minun kiinnostukseni kohteet olivat ihan muualla. No siis pyhissä kirjoituksissa. Minä kyllä halusin naimisiin ja olihan se yksi ihana Hieronyymus. Mutta hänen vanhempiensa mielestä minä en ollut tarpeeksi hyvä morsian heidän hienolle pojalleen. Ja sitten oli se pappi Glantz. Hän jopa kosikin. En minä oikein ollut hänestä kiinnostunut. Ja sitten minä päätin, minä menen naimisiin Martti Lutherin kanssa. Mitä? No, niin sitten siinä seisomme yhdessä alttarin ääressä ja sanomme, että tahdon. Mutta rakkaudeksi se muuttui. Tosi rakkaudeksi. 6 somaa lastakin olet minulle laittanut. Ja niillä kaikilla niin pienet sormet ja varpaat. Ja sitten ne hassut kysymykset isälle, kun ne yrittää kaikki aina illalla yhtä aikaa syliin tunkea. Miten paljon mieluummin minä niille vastailen kuin noille kirkon ylimyksille. Meidän vanhin poikamme Hans. Hänestä tuli juristi tuomari niin kuin oli Martin isä toivonut Martista tulevan.
Hans oli oikeastaan lapsinero. Hän oppi lukemaan jo 3-vuotiaana ja yliopistoonkin pääsi 13-vuotiaana. Mutta meidän toinen poikamme Martti, isänsä Kaima, hän elikin sitten vähän hulvatonta elämää ja Martti joutui hänet joskus jopa putkasta lunastamaan. Joskus. Voisikin olla. Mutta meidän kolmas poikamme Paul, hänestä tuli oikein arvostettu lääkäri. Yksi lapsistamme kuoli jo vauvana, mikä oli hyvin tavallista tuohon aikaan. Meidän tyttäremme Margareetta, hän oli isänsä lempilapsi, mutta hänkin kuoli jo nuorena, jo 13-vuotiaana sairauteen. Ja minusta vähän tuntuu, että Martti ei oikein koskaan siitä selviä. Mutta meidän nuori tyttäremme Magdalena, hänen perillisiään elää vielä tässä teidänkin ajassanne. Rupesivat kutsumaan tätä luterilaisuudeksi. Minä en siitä niin tykännyt. Nimittäin ei minua ristille naulittu, vaan Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus. Sanoivat sitten, että tämä olisi niin kuin jotain protestansmia, jotain protestia. Minun protesti, jos jotain, on mieluummin sitä, että se on niin kuin pro, eli puolesta, ja testare, todistaa. Minä halusin todistaa vain ja ainoastaan evankeliumin puolesta. Siinä minun protestanttisuuteni. Ja silloin me asuttiin siellä meidän Wittenbergin talossa. Niin. Siellä entisen luostarin mustassa tornissa, siellä oli sitten meidän koti. Fredrik Viisas antoi ne rakennukset meille. Meillä oli omat lapset, orpolapset ja paljon opiskelijoita täysihoidossa. Ja jossain vaiheessa se sinun hyvän tekeväisyytesi meni niin pitkälle, että rahapussi piti ottaa pois. No en minä tätä kyllä nyt. Ei nyt ihan vapaaehtoisesti kyllä lähtenyt, mutta pakko se oli ottaa pois. No sinne mene. Professori Bach. Ja siellä meidän kotona, siellä oli isoja saleja. Siellä oli alhaalla sairaalat, koulut, vanhainkodit. Ja sitten oli se meidän iso ruokasali, jonne sinä aina oppilaitasi suurin määrin kutsuit. No totta kai. Leivän murtaminen, sen jakaminen ja ateriayhteys, se on kuulkaas parasta, mitä kristityt voi yhdessä tehdä. Niin ja laulettiin paljon ja oli meillä hauskaa. Ja kyllä huomaa, että hauskaa on ollut. Entäs sitten? Ja sitten ne sinun pöytäpuheesi. Ei niistä. Loppuillasta ne alkoivat olla jo ihan levottomia. Ja oppilaat kirjoitteli niitä salaa muistiin. Tämäkin piti nyt. No joo, niin kuin se yksi Mikael Agrikola esimerkiksi sieltä Skandinaviasta, Pohjolasta. Hänkin oli mukana. No kuule Katariina, ne pöytäpuheet. Kiitoksia. Katariina von Pora, Sari Koronen. Ja Matti Luther, Markku Koistinen. Kiitoksia.